Lipponen, Paul Bruller, Kotimaan ratsastajat, Jäntti Mappot, Uusitalo, Sevelius valmistautuu. Sä olet seuraava tämän jälkeen. Siis sä valmistaudut. Mikä se pitäisi olla radalla. Joo, se valmistautuu. Onko se mitä valmistautuu? Eikö pitänyt olla radalla valmistautuu? Radalle. Liian kauan siellä seinällä. No niin oli. Noin 2 päivää siellä. Ottaa huvi tie. Ratsukon suoritus